Yksi Suomen suosituimmista autoista on ollut monta vuotta, Nissan Qashqai, mutta siihen ei löydy netistä, miten asennetaan LED-baari tai yleensäkään lisävalo. Eli tällainen. Kohta löytyy video, tulkahan mukaan, niin ruvetaan asentamaan. Joo, tollasessa J11-korisessa Nissan Qashqaissa sanotaan, että aneemisen ja paskan väliltä noi pitkät valot, niin nyt tehdään asiakorjaus. Mä tossa Black Friday tarjouksesta kattelin, että tällaiseen automalliin sais vähän vajaa 500 € jonkinlaisen LED-baarin asennettuna, niin mä ajattelin, että perhana, että kyllä nyt halvemmalla pitää saada. Tässä tietysti hintaa korottaa se, että tää on CAN-väyläinen tää auto, eli toi lisävalon heräte virtaa vähän hankalampi saada kuin niin sanotusti perinteisissä valoissa, mutta siihenkin löytyy palikka. Katsotaan millaisilla kikkareilla tää nyt toteutetaan. Budjettiversio, eli tavarat löytyy Piiltemasta. Noin 60-senttinen 200-wattinen LED-baari. Tuossa on teoreettinen valoteho 16 800. Mitattu on tietysti pienempi. Toi valokuvi on ihan kohtalainen, riittää mulle. Kilpiteline Piiltemasta ja sitten valmis johtosarja. Tää oli joku parikymppiä. Olisi ollut itelläkin tietysti kaikki releet ja liittimet ja talvi on, niin alkoi laiskottamaan, kun mä tiesin, että tää pitää ulkona asentaa kuitenkin, kun tallissa siellä onpi Amazoni. Eihän sinne toista autoa mahu, niin nyt tehdään ja tussataan täällä pakkasessa. On niin ankeeta. Voi, mun käy niin kateeksi teitä, ketkä saatte lämpimässä tallissa autojanne harrastaa. Sitten tosiaan siihen CAN-väylään liittimeen niin löytyy tällainen osa. Tämä löytyy kaverilta. Sitten raksitaan vanha tai rekisterikilpi pois ja ruvetaan ruuvaamaan kilpitelinettä paikalle. Ensimmäinen haaste tuli vastaan. Tää kilpiteline on suora. Puskurissa on pieni kaarevuus, niin pitää koittaa tossa vähän taivuttaa tätä. Tää on alumiinia tää malli. Sais sen istumaan paremmin, ettei noi ruuvit korkkaa tuolta. Sitten mä ajattelin, että ensin oli ajatus, että laittaa tää näin päin ja LED-baari tonne alapuolelle, mutta täällä on näitä etupään. Nää on jotain törmäystunnistima tai jotain, se ainakin alkaa hälyttämään, jos tulee auto liian nopeasti vastaan, kun perävalot edellä, niin ei voi niiden eteen laittaa mitään. Nyt sit olisi se pikkasen joustaa, mutta mä koitan vähän taivuttaa kilpitelinettä, niin sais sen tältä päistäkin sitten istumaan kunnolla. Noniin, tää on alumiinia ja sitä ei kylmintä ihan kauheasti uskalla taivuttaa, mutta ei se nyt varmaan näe, mutta päihin sai pientä kaarevuutta, niin kyllä se jo heti istuu siihen paremmin. Sitten ruostumattomilla porakärkisillä ruuveilla ruuvataan se kiinni. Tossa on 1, 2, 3, 4. Siinä on 8 ruuvireikää, niin pistetään se kaikista kiinni, niin tulee ainakin tukevasti. Sirkkelissä on telonnut sormet joskus. Mitä sitten nyt on 11 vuotta sitten. Ei ole kauhean hyvä tunto enää tälläkään pakkasella. Rakensin autotallia tuossa edelliseen taloon. Kavensin sellaista ikkunalistaa, niin sirkkelissä ei ollut sitä semmoista hainevää siellä takana, niin vaihoin otetta, niin se lista potkas ja tosta noin sormet sirkkelin terään. Sellainen tarina oli se, kyllä vitutti ja vituttaa edelleen joka päivä, kun kylmällä kelillä varsinkin muistuttaa itsestä. No, mutta se on elämä. Kaikilla meillä on omat haasteensa. Mä tykkään tällaisissa, missä muovia käännetään näitä ruuveja, niin kääntää sen lopullisen tiukkuuden niin kuin käsin, niin saa sen oikein momentin siihen, että se ranteella sen tunnet, että milloin se rupeaa olemaan tiukassa. Tällainen akkukone, niin tää vääntää niin kauan, kun se
korkkaa sieltä muovista toi kierre, niin käsin koittaa, niin sekin on sellainen kokemuksen sanelema juttu, että tietää milloin se momentti on sopiva. Sitten katsotaan millainen toi itse valo on. Millaiset kiinnitysosat siihen kuuluu. Tässä mallissa tulee noin metrin johto. Ja tossa on jonkinlainen liitinkin valmiina. Tuollainen eristetty 2-napainen liitti. Ihan perus tiivisteen. Tällä oli varmaan joku hieno nimikin, en muista mikä se on. Piltemas tätä mallia oli suorana ja kaarevana. Niin kuin näkyy, niin tää on kaareva. Mä ajattelin, että se sopisi paremmin tohon puskurin muotoon. Tossa on toinen suojakalvo päällä, antaa sen vielä olla. Joo. Voitaanko käyttöohjeet? Ei. Tän valon mun mielestä saa joko niin kuin tänne taustakiskoon täältä kiinni näillä. Tai sitten tällaisille pääty. Tossa on tollaset uritetut, eli se tavallaan niin kuin lukittuu ja puree paremmin tonne noihin kiinnikkeisiin. Ajattelin, että laitetaan näillä päätykiinnikkeillä. Katsotaan vielä tosta, kummin se istuu paremmin. Tästä näkee nyt hyvin. Täällä on muuten hyvä tällainen kolo täällä päässä, niin menee tuo johto sopivasti tuota välistä. Niin tästä näkee hyvin tämän kaarevuuden. Kun puskuri on vähän kaareva ja tää valo on kaareva, niin se asettuu tosi nätisti tuohon keulaan. Ei jää semmoista isoa rakoa siihen sitten. Sitten ei muuta kuin pulttia kiinni. Sitten ruvetaan etsimään johdolle reittiä. Tässä vaiheessa on hyvä testata, että onko se valo kunnossa, ettei tarvitse lähteä palauttamaan. Johdon päähän tommosilla haueleuka puristimella hyvä ottaa. Vetää ton suojahupun tohon päälle, niin ne saa ottaa toisiinsa eikä ottaa runkoa kiinni. Testataan toimiiko suoraan akusta. Joo, hyvin toimii. Ja näyttäisi valotehoa olevan. Voidaan jatkaa asentamista. No niin, pienen etsimisen jälkeen löytyi reitti. Eli tuolta lampun takaa ja tuolta telineen välistä. Tosta sisään. Mulla on tossa työkalu. Äärimmäisen kätevä. Jos se on entuudestaan tuttu, niin tällainen taas ostoslistalla. Täältä painetaan noin. Ja tuolta päästä tulee tommoset kynnet. Ja kun päästään, niin ne tavallaan puristaa itsensä. Ne saa tommosista ahtaista koloista saa hyvin kiinni. Tosta vähän muovisuojusta irti, niin tuolta syylerin välistä. Tuolta johto ylös ja tuosta välistä ja päästään tänne akulle sitten. No niin, sitten aletaan ihmettelemään johtosarjaa. Otin paketista auki. Tässä on varmaan 2 metriä johtoa. Valmis sarja. Siinä on rele kytkettynä. Sulake, rasia, tuollainen vesitiivis. Sulake on mukana. Eli sitä ei tarvitse huolehtia. Se on tiivis. Kytkentä on ihan helppo. Punainen plussa, musta miinukseen. Ja tässä on hyvä, kun tää on suoraan samaan sarjaan, niin tuossa johtojen mukana tuli siis valossa on kiinteänä tää liitin. Ja sitten johtosarjassa on suoraan sopiva liitin, niin ne käy suoraan toisissa. Eli noin. Sitten ei tarvitse mitään oikeastaan muuta kuin etsitään releelle paikka. Jokin sellainen suojassa ja sellainen nätti paikka ja vetää kaapelit tonne. Täällä on valmiita tällaisia liittiminen, mutterit auki vaan ja saa suoraan tonne alle, niin erittäin helppo. Sanotaan, että jos 20 € maksaa, niin okei, pystyy itsekin tekemään, mutta viittiikö siihen hintaan ruveta itse paljon tussaamaan, kun saa suoraan niin kuin sopivan ja varmasti hyvän johtosarjan. Ruvetaan settiin niille paikkoja sitten. Releelle löytyy ihan hyvä paikka tuolta akun takaa. Tossa on tollanen koukku, mä käänsin sen sivuttaa ja tossa on akun kiinnityspultti, niin akkua nyt hyvin harvoin tarvii ottaa pois, niin se menee aika nätisti tohon noin. Se jää tonne akun taakse suojaa suurimmilta roiskeilta ja
Sitten ei muuta kuin mutteri siihen perään. Noniin, siinä. Sitten tosiaan näissä on nämä valmiit lenkit, niin akussa on tossa 12 milliset mutterit, niin siitä vaan auki ja punainen plussa ja musta miinukseen. Erittäin simppeli. Sen jälkeen sitten vuoroita nippusiteellä vähän niputtaa tätä ylimääräistä, koska tässä on 2 metriä tätä, niin nippusiteellä vaan nättiä pinkkaa ja tonne taakse piiloon. Se ei haittaa siellä yhtään mitään eikä ketään. Varmistaa vielä akusta, että se on miinus ja tuolla on plussa, niin ei varmana tuu mitään vahinkoa sitten. Sitten vaan toi jätetään toi herätejohdon. Herätteen tää sininen johto, se jätetään kytkemättä, koska sille pitää etsiä reitti tonne ohjaamoon, koska se liitos on tuolla ohjaamossa. Mutta muuten voidaan tää ylimääräinen sarja, niin se on tolleen nätisti paketissa ollut, niin siitä se saa nätisti tolleen nippuukin. Silleen kannattaa se sitoa sitten johonkin kiinni, että se ei tärinästä sitten vuosien mittaan hakkaa itteensä rikki tai oikosulkuu sitten jonkun kanssa. Hei, nyt on pakko näyttää tiedättekö mistä tunnistaa vanhat sivuleikkurit? Katsotaan näkyykö. Siinä on ylimmäinen 16 ampeerin kolo ja sitten on 10 ampeerin. No, joillekin aukeaa tämäkin vitsi. Joo, sähköjohtaja. Ihan noita 230 voltin, no ihan normaali talosähkö. Jos nappaset tällä poikki, niin siitä tulee tollanen koloto. Tää rupee vähän kylmä käymään ja sormi. Otsalampukin mulla on sellainen oikein hieno, mutta se on tuolla sisällä, niin hiton kiva pitää tätä lamppua suussa. Oho. Se on jännä asia, että Qashqai, just tää malli, niin on tainnut olla Suomessa varmaan yksi myydyimpiä autoja, niin ei löytynyt netistä niin kuin tähän autoon lisävalon asennusta. Niin no nyt löytyy. Olkaa hyvä vaan, jos tää jotain auttaa, niin hyvä juttu. Se olisi nyt siinä. Mistähän me päästäis tosta paloseinästä tai tosta ohjaamoon menevästä seinästä läpi. Mistähän sit pääsis oikein silleen, ettei kauheasti vesi tulisi läpi tässä sit sama. Se onkin muuten mielenkiintoinen homma. Näihin on itse asiassa saatavilla jostain sattu silmään, niin ihan sellainen niin kuin langatonkin anturi. Se tavallaan, olisiko se ollut silleen, että se laitetaan tuonne OPD-töpseliin tuolla autossa sellainen palikka kiinni ja se lähettää niin kuin langattomasti sitten ja toinen vastaanotin tulee tänne, että se langattomasti liikkuu se signaali siinä, että milloin on pitkät päällä ja milloin ei. Sellainen itse asiassa olisi varmaan ollut vielä parempi tähän, mutta ton kikkareen sain kaverita ilmaisiksi, niin mennään sille. Se on noin, kun se 80 tai 90 sen arvoinen. Rahan arvoinen osa, niin käytetään sen nyt kun sattuu olemaan. Joo. Tämä tarviikin vähän nyt salapoliisityöt. En viittisi lähteä poraamaan mitään uusia reikiä, koska se on sit aina vähän sellainen, kun täällä kuitenkin kura ja rapa lentää, niin se pitäisi saada tiiviiksi. Minäpä alan selvittelemään. Sopiva läpivientipaikka löytyi ilmansuodatin kotelon takaa. Paikka, mistä menee pääjohtosarja tonne ohjaamoon. Niin siitä samasta kumista, sen pääjohtosarjan vierestä, rouvalta lainatulla virkkuukoukulla saa painettu ensin reijän siihen kumiin ja sen jälkeen vedettyä rautalangan siitä kumista läpi. Sitten rautalankaan tää herätejohto kiinni ja veti sillä sen johdon sinne ohjaamon puolelle. Sen jälkeen OPD liitin irti tuosta kojetaulusta ja johdot sieltä näkyviin ja tuon OPD-palikan kytkentäohjeen mukaisesti sai tinattua tämän OPD-liittimen johtoihin nämä tarvittavat liitänät. Erittäin kätevä. Sitten ei tarvitse muuta kuin teipata johdot vaan tiiviisti, ettei tule mitään oikosulkuja. Niin.
ja palikat ja johdot sitten kiinteästi kiinni, että ne ei tärinästä heilu siellä eikä irtoa kytkennöistä. Asennus alkaisi olla sillä sitten valmis ja sitten lähdetään säätöhommiin. Karmea pimeys peittää maa ja toiset tulee säätämään lisävaloja. Katsotaan miltä näyttää. Siinä on normilyhkäiset ja pitkät päälle. Poing! Hyvältä näyttää. Sitten ei muuta kuin säädetään keila sopivalle korkeudelle. Mä luulen, että se on aika lähelle tossa, että ei tarvitse kauheasti säätää.